Mistä? Veli, hau! Mennään ja huokkoa! Isamma puolesta on kakkonen käytös. Tipuissa. Vittu on. Come on! Venataan noita vähän aikaa. Lisää, friend. Mä menen katsoa, ettei tullut tuolla. Isä saatana! Mitä? Fuck you! We are good. This? There? You have to, you shoot and yes. Then do this, cut off, forward. Rullaat sitä eteenpäin, niin se lataa sitä, kun se on haikattu. First yes. Shoot and then... Ymmärsin. Kato, me olemme kerteinen. Yes. Voisi katsoa, punaisilla on oikeassa kädessä, meillä on vasemmassa. Joo. Kyllä se siitä lähtee. Pitäis mä olla jotain muuta, olla jotain suojaa. Okay. Ne on ihan suosittavaa, vaan, mutta joo. Ei se nyt niin justiinsa. Tai muijat tykkää arvista. Ready, shoot! Sauna ei ole täynnä niin vittu. Sieltä tulee joku kolme tyyppiä kohta sisään ykkösen. Okei. Okay. Sori, meni refleksin. Se oli oma. Ammuttit korjaväli? Ammuit tosta. Hitto ihan. Karma. Ja tiedäks vaan, kuse sitten. Sanoinko mä? Peli käy! Jäkää tästäkin tulee.
Musta tuntuu, että me jäätiin vähän jumi. Core fire coming, if you wanna move. Do you wanna move? Huh? Okay, I'm coming, going to give you cover for you. 3, 2, 1, now! Suoja tuolta tolle! Joka aukko! Tulta 3, 2, 1, nyt! Move, move, move! Move! Jätket liikkuu. Päästäks me eteenpäin? Mä en tiedä kuin hyvin, mut kokeillaan. Kurkka, kurkka. Yep. Aika hyvä paikka. Moi Vesa. Moi. Mitä kuuluu? Aika kivaa, täällä on aika ihana keli siis. Niinku siis aio ihanaa, nyt ihanaa. Aiko laittaa tuon YouTube? Oi, sä laittaa. Onks joka teillä puolustajan lasit päässä? Onks kaikilla lasit päässä? Ne pitää vähän. Onks jokainen puolustaja valmis? Ei. Onks valmis? Mä oon valmis. Puolustaja valmis! Pelkään! Se huudat aina toistetaan, että jos joku huutaa peli ohi, tai peli seis. Jos on peli seis, niin sä pysäyt sille paikalle. Silloin on jossain vaaratilanne menossa. Ja jäät siihen, etkä ammu. Jos osu, niin huudat osu. Ei osuma. Sitä ei tarvitse toistaa. Arvasin, Airsoft ja hidas, tulee nopein. Sä et oo optikissa enää. Sitten muistat niin, yks tipahti.
Tango down! Toinen, yksi on kontin takana vielä. Pitäkää sitä silmällä. Koukkaa vasemmalle. Mikä joukko? Vasemmalle! Mikä tilanne sauna? Monta jätkää se on? Mennään tarkastaa. Pidät totakin päätä. Siellä on yksi kontin takana. Niin onko saanut ketä? En tiedä. Siinä on moni kyllä joku tämmöstä. Mä katon saana liikettä. Piston enemmän kantaa pidemmän. Männänpäin. Kuitti! Se liikkuu kummu päässä! Saunassa vielä keltaisia! Kummu päässä! Tipas! No tos kummu pääs ehkä. Riittävät sieltä sisään. Kumpuja päässä on liikennettä? Selässä. Selässä? Siellä on yksi, kun olen mennyt varmaan lukuun. Loistavaa. Hei, mikä sun nimi oli, uusi kaveri? Jaavi, selvä. Toivottavasti ton paikan hyvä. Mutta pitää silmällä ympäristöä, että jos jostain puskee, niin et ole ihan ulalla. Taisi ottaa koukkausliikkeen, mä veikkaan. Tää pysyy tässä vielä. Juokse vasemmalle. Koukkaa selkää. Muuntajalle tuppaa lisää porukkaa. Ai perjä. Täällä on liian avonainen paikka mumma kuulla. Varo sitten, ettei tuolle kuulla. Katso tohon siitä aukosta.
Mitä? Entä? Joo. Pidäkää vaan silmällä, ettei pääse saunaan. Kulmia! Muuten! Liikettä. Mennään siellä liikettä. Jep, ainakin yksi. Kattila. Voitte. On täällä kummaa? No. Hyvä. Ainakin vielä. Korkkii muuntajan takana. Ainakin näkyvissä. Otakaa vitu osumaan! Kuinka paljon sua tarvii vilkoille laskee? Mikä väri? Saunaan tarvitsi. Pidä saunaa pitämättä. Saunassa on vihuja vissi. Tai ainakin ne puskee sinne. Saunisto! Saunisto! Kuuma siinä! Come on!
Oliko sama toi vitu Woodlandi? Niin. Uusittaa jääkin tän nurin. Mikä se toimistotilanne on? Poi. Tyhjä. Mistä toi savu tuli? Osunut. No kyllä se tois kaveri osui. Pari, nyt mennään vähän. Koita pari.